Haastattelussa Ketterän puheenjohtaja Mikko Partanen ja seuran hallituksen jäsen, urheilutoimintiimin vetäjä Turkka Partanen. Suomisarja alkaa viikonloppuna. Lauantaina pelataan Tuusulassa ja sunnuntaina on sitten vuorossa kotiottelu Huntersia vastaan täällä Spa-areenalla. Millaisiin miettein alkavaan kauteen? Varmaan tietysti odottavin, mutta tietyllä tavalla hienoa, että kausi alkaa. Se on kuitenkin tehty tammikuussa lähtien aika kovasti hommia. Tuntuu, että tässä jo tauko on ollut, niin kauan alkoi semmoinen tietyllä tavalla odotuksen päätös. Että hyvällä mieli. Joo, ihan samat sanat, että tänne ettei ole tehty töitä, päästään kausi aloittamaan ja mielenkiinnolla odotetaan, mitä talvi tuo tullessaan sitten. Ketterässä on pari viime vuoden aikana tapahtunut paljon niin urheilullisella puolella kuin talouden saralla. Mitä kaikkea seurassa on itse asiassa tehty? Tietysti niin, tammikuussa oltiin muodostettu uusi hallitus seuralle ja mikä tietysti niin kaikista hienointa, niin saatiin uusia innokkaita tekijöitä sinne taustalle, jääkiekkotaustaisia ja kiinnostuneita seurasta. Se on tietysti ensimmäinen juttu ja tammikuussa lähti ollaan tehty sillä uudella porukalla kovasti hommia. Siellä on erilaisia ryhmiä muodostettu, mitkä sitten on ottanut asioita hoitaakseen. Eli jaettu sitä tekemisen taakkaa porukkoiden kesken. No, miten urheilupuoli? No, keväällä linjattiin, että Ketterä täytyy olla urheilullinen joukkue ja siitä lähdettiin muodostaa sitten valmentajasopimukset ja pelaajasopimukset ja harjoittelujoukkue aloitti jo huhtikuun alussa, mikä on aika poikkeuksellista ottaen huomioon sarjataso ja nykyään miten toimitaan, mutta se meidän mielestä sopii tälle joukkueelle. Jos halutaan mennä eteenpäin urheilullisesti, hommia pitää lähteä tekemään heti keväästä saakka eikä vasta kesälomien jälkeen. Asiat on mennyt kyllä omasta mielestäni niin sillä puolella niin erittäin hyvin. Niin, keväällä tavoitteeksi asetettiin, että Ketterästä tehdään sarjan paras paikka pelaajan kannalta kehittyä ja mennä urallaan eteenpäin. Tässä ollaan ilmeisesti nyt oikealla tiellä. Joo, se oli se selkeä tavoite, että tarjotaan pelaajalle paikka, missä pystyy harjoittelemaan täyspäiväisesti ilman mitään sen suurempia ongelmia tai murheita ja ollaan yritetty auttaa pelaajia myös harjoittelun ulkopuolelle tämmöinen mahdollisuus olisi, että voisi keskittyä jääkiekkoon ja panostaa siihen omaan tekemiseen ja se on mennyt ihan hyvin. No sitten vielä tuohon talouteen. Mitä Ketterän taloudelliselle tilanteelle kuuluu? Missä mennään tällä hetkellä? No se on tietysti semmoinen, että sen eteen on tehty kovasti töitä koko vuosi ja voisi sanoa, että se on parempi kuin pitkää aikaa. Tietysti missään nimessä niin kuin se ei ole homma jo niin kuin valmis, vaan tehdään koko ajan töitä ja jatketaan sitä, mutta ollaan oikealla tiellä ja kyllä täytyy olla tyytyväinen siihen kaikkeen, mitä ollaan tässä nyt tämän vuoden puolella saatu aikaa. No entä sitten seuran tavoitteet alkavalle kaudelle? Mikä on seurajohdon näkemys tähän asiaan? Siintääkö tulevaisuudessa kenties Mestis? Keväällä hallituksessa mietittiin tavoitteita ja se oli yksimielinen päätös, että seura haluaa pelata lähitulevaisuudessa Mestiksessä ja sanotaan, että seuraavan kahden vuoden aikana niin toivottavasti nousu tapahtuisi. Mitä tämä vaatii? No se vaatii tietysti meiltä taustajoukoilta niin laittaa seura semmoiseen kuntoon, että jos urheilullisesti siihen tilanteeseen päästään, että kaikki on valmiina ja se on meidän tehtävä ja sitten taas urheilulliselle puolelle se vastuu siirtyy valmennukselle ja pelaajistolle ja sen mitä sieltä tiedän, niin
siellä ei tällä hetkellä paljon muuta tavoitetta ole kuin pistää kaikki peliin Mestikseen eteen. Ketterä tekee yhteistyötä naapurikaupungin Saipan kanssa. Miten kommentoitte tätä yhteistyökuviota Etelä-Karjalassa? No, tätä täällä on nyt edustustasolla kolmas vuosi. Juniorit on tehnyt jo pitkään Saipan kanssa yhteistyötä. Ja tietysti niin, se antaa meille uskoa, että kun organisaatio, mikä toimii noin hyvin tuossa vierellä, niin uskoo myös meihin, että me tehdään hommat hyvin ja haluaa tehdä meidän kanssa yhteistyötä, niin teistä luo uskoa tähän omaankin tekemiseen. Ja tietysti niin meillä on varmasti yksi yhteinen tavoite tässä ja esimerkkinä tuo elokuusjärjestö Kousaimaa turnaus niin toimii yhtenä. Uskoisin, että ollaan hyvänä esimerkkinä koko Etelä-Karjalalle, miten yhteistyö voi toimia silloin, kun se toimii parhaimmillaan. No, millaisia terveisiä imatralaiselle kiekkokatsojalle näin kauden kynnyksellä? Miksi kannattaa tulla Spaarenalle katsomaan Ketterän ottelua? No, uskoisin, että meillä on iskukyinen joukkue tänä vuonna. Että varmasti ottelutapahtumat on viihdyttäviä. Joo, joukkue pitäisi olla semmoinen, mitä kannattaa oikeasti tulla katsomaan. Ja jääkiekkohan parhaimmillaan aina livenä. Teikö tervetuloa katsomaan.